Mr. Tuukvelikka taas täällä. Ja nyt aletaan katsoa. No, piti viime videossa katsoa, mutta unohtui no ei riittänyt ihan filmi, joten mä katson nyt minun hyökkäyksen, joka tuli mun kylään. Ja tätä se vastustaja ei taida voittaa. Joo, katsotaanpa nyt vähän aikaa. Ei se maha voittaa, kun tuo Archer Tower jytää noita giantteja tuosta. Niin harmi vaan, meikä Mortar ei pysty olla tässä mitenkään osaksi. Jos ette huomannut, niin kohta mulla on barbaaritkin level 2. Niin joo, tänään saattaa tulla vähän lisää videoa, kun Iska 11 asti metalla, niin varmaan jysää näitä videoita täällä vlogilla. Kattoo paljonko kello. Noin puoli tuntia, niin sitten ei tällainen lähtee. Joo, kannattaa teidänkin käydä katsoa sellainen kanava kuin Monster Gamer. Mä laitan sen vielä tonne alas. Description. Hänkin on tilannut sen. Siellä tulee vähän pelivideo, joskus munkikaa tulee vähän FT:tä. Niin. Kuten näitte, mulla on aika hyvä puolustus. Voi itse asiassa näyttää vielä yhden mun kaverin. Niin ja voi näyttää munkin kylän. Se on sitten aika huono tuo Monster Gamein kylä nyt, koska se aloitti sen aika vasta. Tällainen on meikäläisen kaverin kylä. 2 goldminea, jo level 10. Se on tosi surkea kylä, koska visutoveritkin vasta level 1 vai 2. Level 1. Mut on tuo suht hyvä kylä. Sori, sekoilen tässä hieman. Rushattu kylä. Niin, tällä minun kaverilla tässä vieressä, niin sillä on ollut tosi hyvä kylä. Mutta TH 7. Ok, tässä on TH 6. Sitten katsoo nyt, minkälaista videoa alan tekee, kun nyt ai niin joo, mä saatan kyllä tehdä nyt yhden hyökkäyksen ainakin. Meillä ei ole gemejä melkein yhtään. Koska tuo skippas noita tyyppejä ihan pirusti. No tosin sä käskit. En käskenyt. No sä sanoit kuitenkin. No aina että voit. Mitä tyyppejä, ei noilla tyypeillä vielä pärjää yhtään. Joo, meikähän tekee nyt toisesta pelistä videota. Tekis. No, meikä näyttää et ammu. Joo, kaveri vähän sekoilee. Ai ihan vaan vähän. Yritti ampua meikäläistä ritsalla. Mutta ei se sittenkään osaa ampua. Ampu ohi. Okei. Jatka peliä. Mä oon tässä pelissä aika pitkällä. Missä? Ei sori, en ookaan tää jos se peli. Äänet vähän liian kovalla. Pystyt. Ei pysty. Sitten. Noin. Menee pikkusen läpi niitä. Pahoittelen, jos ääneni ei kuulu täällä kunnolla tämä peli. Rip.
Rest in peace. Noin. Tämä on hyvä peli, suosittelen. Eli on surkea, ei kannata ladata. Joo, vielä 5 minuuttia hyvin kerkiä. Joo, mä näyttelen näitä tässä videolla näitä pelejä, joista minä tulen tekemään videoita. Mutta tästä minä en tee varmaan kovin paljon, mutta tämä on hyvä peli. Miksi ettei? En minä tiedä, koska melkein kukaan ei tee tästä videota. Joo, sittenhän mä voisin tehdä tästä videota. Niin mun videoita katsotaan. No niin, areenalla. Mä rektaan tän niin. Mä voitan aina tässä. Kato, nyt on niin ouvun näköinen tyyppi. Brian on yksi mun lempityypeistä. Joo. Chris. Joo, osa ei varmaan tiedä tästä pelistä yhtään. Tää ei oo kovin tunnettu peli. Niin kuin minä en tiedä tästä yhtään. Että nyt tuli hyvä Chris. Joo, mä en osaa lausua näitä melkein yhtään. Hei.